No niin, hyvää kesäiltaa ja tervetuloa Puttiflow-webinaariin. Tässä webinaarissa ollaan erityisesti puttaamisen ilon äärellä ja erinomaisen puttaamisen äärellä, ja tätä ilmiötä me kutsumme puttiflowksi. Mitä on tiedossa? No, webinaarin lupaus on se, että saat tietoa puttaamisen psyykkisistä taidoista. Kuulet, miten saavuttaa tämä erinomaisen hyvän puttaamisen puttiflow, ja saat keinoja parantaa tasoitusta ja voittaa seuraava golfkisa. Mutta tässä webinaarissa et saa tietoa puttitekniikasta. Ja miksi näin? No, me nojataan siihen, että golfista 90% on psyykkistä, joten myös puttaamisessa on kyse psyykkisistä taidoista. Ja vielä kun muistetaan sellainen tosiseikka, että golfkierroksesta lähes 40% on putteja, joten jos alkaa tulosta ja tasoitusta parantamaan, niin se käy aika kätevästi puttaamisen avulla. Tällaisella lupauksella mennään, eli tietoa puttaamisen psyykkisistä taidoista ja puttiflowsta. Kas näin. Ja ennen kuin edetään itse asiaan, eli puttiflown saloihin, niin otetaan vielä meidän tiimin esittely. Flowin golf-tiimi on 2 naisen tiimi, joka muodostuu sen jäsenistä. Minä itse olen tiimin kilpapelaaja. Aikanaan maajoukkueessa pelasin ja Amerikassa kisailin yliopiston joukkueessa 4 vuotta. Sitten, eli esim. Tänä kesänä pelaan noita naisten midejä. Meidän tiimin toinen jäsen on urheilupsykologi Leena Matikka. Voit, Leena, kertoa itsestäsi ja sitten edetäänkin itse asiaan, eli puttiflown saloihin. Ole hyvä, Leena. Kiitos, Tinnu. Eli minä olen Leena Matikka ja urheilupsykologi. Ja mä oon pelannut golfia yhtä kauan varmaan kuin Tinnukin, ainakin lähes, mutta en ole koskaan kyllä saavuttanut mitään hirveän hyvää tasoa. Vaikka tykkäänkin ja olen pelannut seniorituurilla ja nykyisin pelaan kilpaa edelleen hikkorituurilla. Tervetuloa vaan mukaan, me tarvitaan sinne lisää pelaajia. Ja tämä golf koukutti mut oikeastaan niin kuin vaikeudellaan aluksi. Mun ei ollut ollenkaan helppo oppia lyömään palloa sillä tavalla kuin olisi halunnut. Ja siitä syystä mä sitten lähdin niin kuin perehtymään kirjallisuuteen ja kyselin kaikilta proilta neuvoja ja kaikilta muilta pelaajiltakin. Ja niitä kyllä tuli, niitä neuvoja kovasti. Mutta sitten mä ajattelin, että no ei hyvänen aika, että kyllähän tästä oppimisen psykologian tietopohjasta voi myöskin ammentaa. Ja tällä tiellä sitten on edelleen. Lähdetään liikkeelle tästä, että mitä flow-kokemukset on, koska niitähän meillä jokaisella on ollut muuallakin kuin golfissa. Ja tämä flow-käsite on sillä tavalla kiinnostava, että sillä on historiaa jo tuolta viime vuosituhannen puolelta 70-luvulta. Unkarilainen psykologi Mihaly Csikszentmihalyi on tämän flow-käsitteen isä. Ja hän on tutkinut todella paljon eri yhteyksissä näitä flow-kokemuksia. Yksi toteamus on se, että flow-tilaan on helppo päästä urheilussa. Ja se johtuu taas siitä, että siinä on niin kuin tietyt säännöt, jonka puitteissa toimitaan. Ja sitten myöskin tällaista liikunnallista aktiviteettia, joka helpottaa sitä flowhun pääsemistä. Mutta joka tapauksessa niin ydinjuttu on siinä se, että silloin kun on tässä flow-tilassa, niin tuntuu siltä, että kaikki onnistuu. Kaikki lyönnit menee meillä just siihen paikkaan, kun on suunniteltu, ja kaikki putit menee reikään. No ei nyt sentään, mutta lähes.
Ja sitten meidän on helppo uppoutua siihen tekemiseen. Silloin tavallaan niin kuin kaikki häiriötekijät ympäriltä katoaa ja sulaudumme siihen tekemiseen. Että tästä on paljon esimerkkiä muista lajeista, että niin kuin esimerkiksi soutajat sulautuu siihen soutamiseen niin, että kokevat olevansa yhtä sen veneen kanssa. Ja sitten maila on taas niin kuin kiinni golfarissa niin, että se on niin kuin yksi paketti, joka toimii. Sitten ajankulu menettää merkityksensä. Se joko nopeutuu, että kaikki ihan etenee hujauksessa, tulee sellainen kokemus, että ihmetellään, että aha, että me ollaankin jo maalissa. Tai sitten päinvastoin, että kaikki tapahtuu ikään kuin hidastetussa elokuvassa. Että esimerkiksi niin kun katsotaan, kun putti menee reikään, niin tuntuu, että se kestää ja kestää ja se kuitenkin niin kuin menee ihan normaalivauhtia tietenkin. Tämä kokemus on positiivinen ja nautinnollinen, mikä johtaa sit siihen, että niin kun on kokenut flow-tiloja, niin niitä haluaa kokea yhä uudestaan ja uudestaan. Ja no sitten se, että me halutaan tietysti niin kuin tietoisesti päästä siihen flow-tilaan, koska me ajatellaan, että silloin me hallitaan sitä ja me halutaan niin kuin opetella se tapa, millä flow-tilaan pääsee. No, toiset on sitä mieltä, että ei se, että flow joko tulee tai ei tule, että ei sitä voi niin kuin tietoisesti edistää. Mutta kuitenkin on tällaisia tiettyjä edellytyksiä siellä kentällä ja kaikessa muussakin tekemisissä, että kun nämä edellytykset on voimassa, niin silloin on helpompi päästä flow-tilaan. Ja näistä niin kuin tämä haasteiden ja taitojen tasapaino on niin kuin kaikkein yleisimmin esiin tuotu. Eli meillä on riittävän hyvät taidot selviytyäksemme niistä haasteista, jotka meillä on edessä. Sitten selkeä tavoite. Tiedetään ihan tarkkaan, että mikä sen tekemisen lopputulos pitäisi olla. Putin pitäisi mennä reikään. Ja yksiselitteinen palaute, eli se, että me saadaan koko ajan tietoa siitä, että miten me edistytään siinä tekemisessä. Ja golflyönneissähän se on niin kuin aika selkeää, että kun me ollaan lyöty, niin aika pian me saadaan se lopputulos, oli se sitten mieluinen tai ei. No sitten tämmöisiä vähän yleisempiä asioita, jotka liittyy tähän flow-tilan läsnäoloon, on se, että me keskitytään siihen, mitä me ollaan tekemässä, uppoudutaan siihen tehtävään, niin kuin tuossa jo todettiin. No tässä on nyt sitten kuva tästä haasteiden ja taitojen tasapainosta. Huomaatte, että täällä ylhäällä on suuret haasteet, alhaalla pienet, ja sitten taas toinen dimensio on, että taidot on heikot tai hyvät. Ja flow-tila asettuu sitten tähän. Meillä voi olla suuret haasteet, hyvät taidot, silloin ollaan flow-tilassa, mutta myöskin niin, että jos ne haasteet ei ole niin kuin liian suuret meidän taitoihin nähden, niin me voidaan silloinkin olla flow-tilassa. Sen sijaan aika lailla mahdotonta se on, jos me koetaan ahdistuneisuutta, eli meidän taidot ei riitä haasteisiin, apaattisuutta, jolloin niin kuin taidot taas on niin kuin liian hyvät suhteessa haasteisiin. Taikka siis ikävystyminen tuli silloin. Mutta sitten apaattisuus tulee siitä, että sekä taidot että haasteet on pienet. Ja tuosta vielä, että siinä on oleellista, että sen pelaajan omat tulkinnat vaikuttaa siihen, että miten hän mieltää haasteet ja miten hän mieltää taitonsa. Katsotaanpa sitten tätä, että miten nämä flown edellytykset sitten näkyy siellä puttikriinillä. Eli tämä haasteiden ja taitojen tasapaino näkyy siinä, että meillä on niinku riittävät taidot, jotta me selvitään siitä tehtävästä, että mitä haastavampi putti, niin sitä paremmat puttitaidot tietenkin pitäisi olla. Ja ne taidot
on teknisiä ja psyykkisiä ja kehon ja mielen yhteistyöhön liittyviä. No sitten tämä tekemiseen uppoutuminen näkyy siinä, että me tavallaan niin kuin vapaudutaan tällaisen palloreikään tavoitteen toteuttamiseen. Et meillä on niin kuin itse asiassa vähän niin kuin takaraivossa koko ajan mielessä se, että meidän tehtävä siellä greenillä on saada se pallo reikään. Ja silloin niin kuin häiriötekijät on helppo sulkea pois, jos me keskitytään tähän. Ja siitä tulee myöskin tämä, että tavoite on selkeä, joka helpottaa niin kuin sitä pallon reikään saamista. No sitten yksiselitteinen palaute näkyy siinä, että kun me ollaan putattu, niin me nähdään ihan välittömästi, että mihin se pallo päätyi. Menikö se reikään vai jäikö se lyhyeksi tai meni pitkäksi tai meni vasemmalta tai oikealta ohi. Ja me kuitataan tämä palaute. Ja kun me kuitataan se, niin se samalla tulee osaksi meidän muistipankkia ja me opitaan sitten tästä palautteesta. Että oppii puttaamaan paremmin on kytköksissä tähän yksiselitteiseen palautteeseen. Ja vaikuttaa siihen, minkälaisia harjoituksia kannattaa sitten tehdä. No sitten keskittyminen käsillä olevaan tehtävään taas liittyy tähän, että mihinkä me kohdistetaan huomio ja tarkkaavaisuus siinä puttiprosessissa. Missä vaiheessa me ollaan? Ollaanko me suunnittelemassa vai toteuttamassa? No sitten tästä puttiprosessista. Tämä on meillä semmoinen niin kuin ydinkäsite, että me jaetaan tämä koko puttaaminen tällaiseen 4 eri vaiheeseen, josta ensimmäinen on valmistautuminen, ja se voi tapahtua jo ennen kierrosta. Ja sitten ennen kuin me ollaan greenillä. No sitten greenin lukeminen sijoittuu tietysti siihen, että me ollaan nyt jo siinä greenillä ja katsellaan niitä kallistuksia siinä ja muuta, tutustutaan siihen greeniin. Sitten 3. vaihe on niin kuin tehdä suunnitelma siitä, että minkälaisella vauhdilla meidän pitää putata, minkälainen mielikuva me luodaan siitä, että me saadaan se pallo menemään reikään. Ja sitten viimeinen oli toi luottamus omaan puttiin. Ja se on niin kuin sitten näkyy selvästi siinä viimeisessä vaiheessa. Eli sitten tulee tämä totuuden hetki, että putteri kohtaa sen pallon ja se tietenkin se tilanne pitäisi olla mahdollisimman optimaalinen, jotta sitten se putti onnistuisi. Ja tämä on niin sitten se viimeinen vaihe tässä prosessissa. No sitten jos katsotaan ihan lyhyesti nämä vaiheet kerrallaan, niin tässä valmistautumisvaiheessa, tähän me voidaan aloittaa jo kotona tutustumalla greenikarttoihin. Tinnu tulee tästä puhumaan kohta yksityiskohtaisemmin lisää. Ja sitten harjoitusgreenillä ennen kierrosta me haetaan puttituntumaa ja samalla tutustutaan siihen, että minkälainen se harjoitusgreeni on tänään, miten nopea tai hidas se on ja minkälainen meillä on niin kuin oma fyysinen tilanne. Ollaanko me oikein hyvässä tikissä vai ollaanko vähän väsyneitä ja miten me saadaan keho heräteltyä siinä. Ja tämä valmistautumisvaihe lisää sitten meidän varmuutta. Me tiedetään jo paljon asioita, jotka tulee vaikuttaa siellä greenityöskentelyssä. No, greenin haltuunotto siitä tapahtuu niin, että etupäässä niin, että me tehdään havaintoja eri aistikanavien kautta siitä greenin kallistuksista, nopeudesta ja ruohon korkeudesta, kosteudesta, kaikista tällaisista tekijöistä. Ja kuitataan nämäkin sitten taas sinne muistipankkiin tai tämmöiseen työmuistiin. Meidän ei tarvitse niitä lähteä analysoimaan eikä laskemaan mitään todennäköisyyksiä, että paljonko nyt sitten toi kosteus vaikuttaa. Tämä kaikki on sellaista kokonaisvaltaista tuntumaa, joka me havainnoimalla siirretään aivoihin. Ja luotetaan siihen, että meidän aivot
tallentaa ja osaa käsitellä sitten näitä tietoja. Ja tässä Greenin lukemisessa, tästä meillä on niin erikseen ollut webinaari ja siitä on YouTube-kanavalla videokin, jos kiinnostaa, niin kannattaa katsoa se. Niin siinä muun muassa käsitellään sitä, että miten kävelemällä tutustutaan siihen Greeniin, eli niin kuin tasapainoaistin kautta. Ja kierrellään sillä Greenillä niin, että me saadaan siitä Greenistä ihan kokonaisvaltainen käsitys, ei pelkästään siitä puttilinjasta. Ja taas me saadaan niin kuin vahvistusta siihen, että me tiedetään ja osataan, ja voidaan siirtyä sitten luottavaisesti seuraavaan tehtävään, joka on tämä vauhdinhallinta. Tämä vauhdinhallintahan on monelle aika lailla hankala kysymys, tai en tiedä, onko se nyt sit niin hankalakaan välttämättä, mutta siitä puhutaan paljon, koska siihen on niin kuin vaikea keksiä mitään sellaisia keinoja muuta kuin sit sanotaan, että no, kokemusten myötä kehittyy tämä taito, että me tiedetään, että mitenkä paljon putteria pitää liikuttaa backswingissä ja niin edelleen, ja mitenkä kiihtyykö se putterin lapa siihen palloon tultaessa, miten me saadaan tällaiset tekijät aikaan niin, että me samalla niin kuin pidetään mielessä sitä, että kuinka paljon voimaa me tuotetaan siihen puttiin, jotta me saadaan niin kuin se vauhti sopivaksi. Ja siihen tietysti vaikuttaa sitten se, että onko kallistuksia greenillä, ollaanko me puttaamassa alamäkeen, ylämäkeen, ja minkälainen mielikuva meillä on siitä pallon polusta siellä greenillä. Sitten ihan erityisen tärkeä on tuo tempon ja rytmin tapailu. Että tästä on ihan uusimpia tutkimuksia, aivotutkimuksia muun muassa tästä rytmin tapailusta, että miten se vaikuttaa niin kuin tällaisiin aivosähkökäyriin. No sitten tullaan tähän viimeiseen kohtaan, eli luottavaiseen toteutukseen. Meinasin sanoa, että lopetukseen, mutta tavallaan tämä lopettaa kyllä tämän puttiprosessin. Eli me siirrytään sitten siihen puttausasentoon omien rutiinien mukaan, niin kuin ollaan opeteltu, ja tavallaan selkäytimestä tulee se, että minkälainen se meidän asento on oltava, jotta se olisi hyvä, ja sitten on erilaisia henkilökohtaisia mieltymyksiä tietenkin siihen, että mikä se on se oma puttaustyyli, missä tehdään harjoitusvingi, tehdäänkö se siinä puttilinjalla vai puttilinjan vieressä. Mutta sitten kaikkein tärkein tässä vaiheessa on tämä lyhyt fokusointihetki, joka tarkoittaa sitä, että ihan sekunnin ajaksi, ei mitenkään pitkäksi ajaksi, me pysähdytään ja annetaan niin kuin tavallaan meidän kehon ja mielen aivojen asettua, rauhoittua sopivaan optimaaliseen tilaan, niin että ne on niin kuin synkronoitunut keskenään. Ja tätä voidaan ihan mitata sit aivosähkökäyrillä, ja joita käytetään myöskin harjoittelussa, siis ammattilaiset käyttää. En ole kuullut, että Suomessa, mutta saattaa olla, että Suomessakin käytetään. Ja tässä on sitten tuloksena se, että jos tämä onnistuu hyvin, niin pallo menee reikään tai ainakin sitten hyvin lähelle. Ja tämä flow-kokemus vahvistuu siitä, että se pallo käyttäytyy niin kuin me ollaan ajateltu. Ja sitten me taas tallennetaan tämä hyvä suoritus sinne muistipankkiin. No sitten vielä lyhyesti tässä näistä, että mitkä on niin kuin flow-tilassa pysymisen avaimet ja mikä siinä on sitä vaikuttavaa juttua. Tässä niin kuin oikeastaan mä pidän niin kuin tärkeimpänä lähtökohtana itse sitä, että tämä flow-tila käynnistyy, kun me siirretään huomio itsestä pois. Me siirretään se siihen tekemiseen, niin me sulaudutaan sitten siihen tekemiseen. Ja tämä niin kuin aiheuttaa sen, että ei meillä niin kuin riitä kapasiteettia sitten enää niin kuin itseä koskevien asioiden käsittelyyn, koska meidän aivot käsittelee jo sitä tekemistä.
ja suunnittelee sitä tekemistä. Tämä helpottaa niin kuin sitä, ei tarvitse miettiä, että minkälaisessa asennossa mä nyt olen, onko tämä nyt oikein, pitäisikö mun nyt vähän vasenta jalkaa siirtää ja miltä nyt tuntuu. Että tällaiset jää kaikki pois siinä kohtaa, kun me siirretään huomio itsestä ulos. Ja sitten toinen, Leena, niin, saanko tähän jakaa? Tämä on nimittäin tämä on sellainen apu, jonka mä itse olen kokenut tosi tärkeäksi. Tämä, mitä ollaan Leenan kanssa tätä asiaa käsitelty, ja juuri tämä flow-tilan ydin, että se huomio itsestä ulospäin. Mulla aikaisemmin tällä kaudella puttaamisen äärellä huomasin keskellä kierrosta, että alkoi hiipiä valtava epävarmuus. Tuntui, että niin sanotusti putti meni sekaisin. Ja sain sen takaisin ja analysoitiin Leenan kanssa, ja tapahtui juuri tämä, että mä sain sen huomion itsestäni ulospäin. Ja mä oon sittemmin käyttänyt sitä ja kokenut sen, että kun se huomio on itsestä poispäin, eli pallo reikään, ajatus siinä tavoitteessa, niin se epävarmuus ei ehdi iskeä minkään pienen yksityiskohdan kanssa, että miten lapa on, miten keho on ja muuten. Et sen takia halusin tämän hyvän fiiliksen jakaa tähän, koska se on tuonut myös itselle semmoista hallinnan tunnetta, eli siitä on yltiö kiitollinen Leenalle, että tämä on käyty läpi ja olen sisäistänyt tämän. Ole hyvä, jatkaa. Hyvä, joo. Joo, itse asiassa tämä on niin kuin putatessa ehkä helpompaa, kun ajatellaan sitten vaihtoehtona vaikka, että ollaan lyömässä avausta ja silloin meillä on niin kuin kaiken maailman asiat mielessä ehkä, että miten tämä kierros nyt menee ja kenen kanssa tässä ollaan pelaamassa ja mitä hänen muuta ajattelee ja sitten, että kuinkahan pitkälle mä nyt pääsisin tällä lyönnillä. Että tällaiset on niin kuin vaikeimpia sitten muiden lyöntien kohdalla, kun putissa ollaan, siinä on se puttiprosessi on jo niin kuin tämmöinen vaiheistettu, niin me ollaan jo niin kuin menossa siinä sitä loppua kohti ja sitä flowta kohti ja sitä flow-kokemusta. No sitten tämä helpottaa myös tämä valmiiden osatehtävien kuittailu. Eli kun ajatellaan tätä puttaamista prosessina, niin kun me ollaan tehty näitä tehtäviä, me ollaan valmistauduttu, me kuitataan se helpottaa, me tiedetään, että nyt meidän ei tarvitse, eikä me nyt voidakaan ruveta siellä lukemaan kauheita määrää mitään karttoja siellä pelin tiimellyksessä. Niin tämä lisää niin kuin meidän varmuutta, että me voidaan helpommin keskittyä siihen, mitä me ollaan tekemässä. Ja sillä tavalla niin kuin se flow-tilan ylläpito helpottuu ja sitten se keskittyminen kasvaa kohti sitä viimeistä vaihetta, joka oli se tärkein. Okei, no tässä oli muistaakseni Tinnu se, mistä mun oli tarkoitus puhua. Mutta sitten esimerkkinä valmistautuminen, eli Leena esittelit juuri tuon puttiprosessin, ja ensimmäinen askel on toi valmistautuminen. Sillä voi luoda varmuutta siihen tekemiseen, mutta tämmöinen pieni pohdinta, että miten niihin greeneihin sit voi tutustua etukäteen. Kurkataanpa. Harmillista on se, että useimmiten meille tarjotaan aika vähän tietoa. Eli tässä on esimerkki ruotsalaisen kentän väyläoppaasta. Ja oikeassa yläkulmassa näkyy tiedot, mitä on annettu greenistä. Greenin pituus ja mitat tuonne bunkkeriin, mutta ainut mitä greenistä näkee on se, että se on 2-taso-greeni, eli aika vähän. No siksi tämä on ruotsalaiselta kentältä, koska sitten esimerkkinä on tämä Greenbook, joka on taas sitten tämän näköinen. Eli on saatavilla myös todella yksityiskohtaista tietoa, jos sitä haluaa etsiä. Tämä strapkaline.com, tämä on yksi firma, joka näitä tarjoaa, näitä kenttäoppaita ja hyvin paljon tietoa greeneistä. Eli täällä on sekä numeroin että värein ja nuolin kuvattu sitä greeniä, eli mihin ne kallistukset menee. Ja, sieltä. Eli tässä on jo todella paljon yksityiskohtaista tietoa. Voi toki pohtia, että onko jo liikaakin. No sitten yksi tapa
saada tietoa noista screeneistä on taas sitten tällaiset visuaaliset esitystavat, ja nehän lisääntyy koko ajan. Noita golf-lähetyksiä telkkarista ja muista välineistä, kun seuraa, niin siellähän niitä annetaan. Ja se on aika mainiota, koska se antaa meille itse kullekin just sellaista käsitystä siitä, että minkälaista mielikuvaa siellä mielessä voi ruveta greeneistä luomaan ja miten niitä voi siellä puteissa käyttää hyödyksi. Tässä on vielä yhdenlainen, jos kisailet, niin tiedätkin, tällaisia greenikarttoja on myös sitten tarjolla, eli hyvin suunnistusmaailmasta tutuin merkein kuvataan kallistuksia. Ja tuolla nuo numerot on tässä kohtaa tarkoittaa mittoja greenin etureunasta. Mutta kaikkea tätä informaatiota voi käyttää ja tätä voi etsiä käsiinsä. Eli varsinkin jos on menossa pelaamaan kisaa, niin voi etukäteen tutustua jo kotona näihin. Mutta varsinkin se isoin jotenkin apu, miksi halusin näitä nyt tuoda myös tähän esiin, on se, että kukin voi ruveta luomaan joko kilpailun harjoituskierroksella tuollaista mielen karttaa niistä screeneistä, tai sitten sieltä omalta kotikentältä. Jotenkin se, miten meidän keho ja aistit keräävät sitä tietoa, on aika maagista. Mä itse tiedän, kun mä oon junnuajat pelannut tuolla Ruuhikoskella Etelä-Pohjanmaalla, ja tämä Väylä 8 esimerkiksi, niin mä oon junnuna pelannut sitä kenttää niin paljon, että mä pystyisin edelleen semmoisen 3D-mallin piirtämään tuosta kyseisestä greenistä ja itse asiassa jokaisesta greenistä. Eli sitä samaa meistä kukin voi tehdä eri kenttiä pelatessa. Mutta näin on käyty kattaus läpi, eli puttiprosessi. Tämä puttiprosessi on ikään kuin resepti siihen maagiseen puttiflowhun. Eli niin kuin Leena kuvaili, niin se valmistautuminen, se voi alkaa kotoa, se alkaa jo ennen greeniä. Greenin lukeminenkin alkaa ennen greeniä ja varsinkin siellä greenillä. Ja siitä se jatkuu putin vauhdinhallinnan tapailulla ja luottamus alkaa kerääntyä omaan puttiin sillä, että on suorittanut näistä jokaisen vaiheen. Ja siellä se maaginen 1 sekunnin keskittymishetki just ennen puttia, se on se ratkaisevin. Että jos et muuta tee, niin käytä se hyödyksesi. Ja kertauksena äsken läpikäydyt asiat. Eli siellä käytiin paljon puttaamisen psyykkisten taitojen asiaa. Se on tämä puttiprosessi, millä sä voit sen puttiflown saavuttaa. Se täytyy tietysti niin sanotusti ohjelmoida siihen, miten sä voit voittaa sen oman golfkisasi. Seuraavan golfkisasi on puttiflown avulla. Mutta kysymys kuuluu, voiko sitä puttiflowhun pääsemistä edistää? Voiko sitä nopeuttaa? No voi toki. Eli äsken käytiin läpi puttiflowta edistävä malli, puttiprosessi. Jokaista puttiprosessin vaihetta voi treenata myös psyykkisten taitojen avulla tai psyykkisten taitojen osalta. Ja se käy helposti Puttiflow-verkkokurssin avulla. Sieltä löytyy harjoitteita, sieltä löytyy videoita, joissa käydään läpi, miten tätä kutakin puttiprosessin osaa voi parantaa pelin äärellä, siellä harjoitusalueella tai kentän ulkopuolella, vaikka siellä kesämökin laiturilla. Eli tätä kaikkea tarjolla Puttiflow-verkkokurssilla, ja kurkataanpa, mitä siellä on tarjolla. Että tuon verkkokurssin videoista, eli greenin lukemisesta ja sen harjoittelusta löytyy tarkempaa ohjeistusta, samoin putin vauhdinhallinnasta. Käydään tehokkaan harjoittelun edellytyksiä, eli esim. Tuohon putin vauhdinhallintaan. Se ei ole helppo saada tuntumaan siihen, mutta siellä on harjoituksia siihen, että miten se tehdään, että optimaalisesti saisi aina sen kohdilleen. Luottamus siihen omaan puttiin, myöskin tärkeä elementti siihen, että ne putit tuppaa ja menee säkkiin. Ja on myös annettu semmoinen harjoittelusuunnitelma, että jos haluaa enemmän lähteä sitten treenaamaan, niin sekin on mahdollista. Mutta näitähän voi käyttää ihan äänikirjan tapaan.
Eli kun ajelee kentälle tai lenkillä käydessä tai miten onkaan tapana kuluttaa äänikirjoja, niin tämä verkkokurssi toimii samaan tapaan. Ja näköjään toimii aika hyvin. Eli aiemmat golfarit, jotka tämän on verkkokurssin käyneet, niin ovat saaneet hyötyjä. Tässä palautetta. Sain toimivia konkreettisia vinkkejä. Oikein odotan sitä puttaamisen hetkeä, ennen se vähän pelotti. Tosi hienoa, että sieltä on varmuutta tullut. Ja kiitos siitä, että puttaan paremmin. Eli monella tämä sisältö näyttää toimivan. Se on rohkaisevaa, koska totta kai me halutaan jakaa tätä golfin iloa, me innostumme tästä niin kovin, niin tätä samaa kaikille. Se sijaitsee tuolla Campfire-alustalla. Se on siis suomenkielinen, helppokäyttöinen, ei vaadi sen kummemmin teknisiä taitoja. Mutta se on sillain näppärä, että sinne sit pääsee millä laitteella tahansa, millä nyt pääsee nettiin. Eli se toimii toi Campfire myös mobiilissa. Ja yksi iso etu on tietysti tämä, että me pystytään Leinan kanssa tarjoamaan tukea siihen taitojen parantamiseen, valmentautumiseen. Koska niin kuin kaikessa oppimisessa, niin eihän se ole suoraviivainen etenemistapa, vaan kun mennään siellä vähän painetaan niitä taitoja paremmaksi, koko ajan haastetaan itseä, niin totta kai siellä haasteitakin tulee, pulmatilanteita, mutta meille voi niihin hakea vinkkejä, meiltä voi kysyä tukea ja apua. Ja kuten sanottua, niin siellä pelikierroksella näitä taitoja, psyykkisiä taitoja kannattaa treenata, siellä ne parhaiten kehittyy. Siinä monella tavalla käsiteltiin aihetta, miten putata paremmin, parantaa tulosta, parantaa tasoitusta ja voittaa seuraava golfkisa. Jos siis haluat parantaa puttaamista, tervetuloa meidän verkkokurssille. Lisätietoja löydät kotisivuilta www.flowingsport.com. Tavataan verkkokurssilla. Hyvää peliä, hyvää pelikesää. Nähdään. Moikka!